Tervetuloa Umpu podcastin pariin. Ja kiitos. Kiitoksia hiusten leikkuusta. Siinä hetki meni, kun sai sen vanhan mallin vaihdettua. Muutama kilo lähti hiuksia. Me voitaisiin itse asiassa hypätä suoraan tähän yrittäjäelämään, koska on täällä sun tiloissas nytten, sun toimistolla, työpajalla, mitkä ikinä tätä kutsutkaan. Kauan sä oot ollut yrittäjä niin kuin tällä alalla, millä nyt olet? No itse asiassa ensi vuonna tulee niin kuin 10 vuotta siitä, että kun mä oon laittanut oman liikkeen, mutta mä oon ollut myös sitä ennen yrittäjänä. Mä oon nyt pakko sanoa, että mä en muista. Mutta niin kuin sanotaanko, että lähemmäs melkein se 20 vuotta kuin se 10 vuotta, että aika kauan. Että melkein koko tämän niin kuin parturikampaa ja uran aikana niin on ollut yrittäjä. Oliko se heti selvää sieltä koulun penkiltä tai jo ennen koulua, että sä niin kuin haluat yrittäjäksi siitä, vai oliko se millään tavalla osa sitä alan valintaa? No ei se ollut koskaan semmoinen, niin kuin, että musta tulee yrittäjä, vaan enemmän, että musta tulee parturikampaaja. Mutta sitten kun alkaa tätä ikää jo vähän oleen, niin mähän on näitä, sanotaanko, lamaajan lapsia, elänyt niin kuin sitä sellaista aikaa, valmistunut silloin kampaajaksi, kun kellään ei ollut rahaa käydä kampaajalla. Että silloin tavallaan mä en nähnyt vaihtoehtona lähteä yrittäjäksi, koska se olisi ollut niin iso riski, että ei mulla kukaan kaveri mun tuttu, kellään ei olisi ollut varaa käydä kampaajalla. Niin sen takia mä menin niin kuin työntekijäksi muutamaksi vuodeksi ennen yrittäjyyttä. Sitten yhtä lailla teet tässä tuntitöitä, mutta sitten viimeisen vuoden aikana olette myös vähän laajentanut niin kuin verkossa tapahtuvia koulutuksia ja muutenkin käytte niin kuin eri kaupungeissa kouluttamassa. Joo. Niin mistä tämmöinen ajatus sitten lähti? No, mä olen aika lailla semmoinen tyyppi ollut niin kuin aina elämässä, että jos mä päätän jotain, niin mä teen. Ja sitten mä vaan päätin, että mä alan kouluttaa. Ja sitten mä oon vaan alkanut niinku kouluttaa. Että meidän alalla oikeastaan kouluttajan työtä tekevällä ei ole mitään koulutusta. Okay. Eli niin sanotusti, jos sä koet, että sulla on niinku jotain annettavaa muille, että sä osaat opettaa muita, niin go for it. Ei siinä tavallaan sen kummempaa. Okei, toihan on mahtavaa, ettei siihen tarvitse erikseen mitään koulutusta käydä, että jos vaan kokee olevansa niin pätevä tähän, niin joo, saa tehdä. Sanoit tuossa, että jos sä päätät jotain, niin sit se myös tapahtuu. Että sä aina ollut sellainen ihan niin kuin nuoresta lähtien sitten? Että on. Ehkä se, että on jotenkin ihan pienestä asti harrastanut niin kuin yksilöurheilua ja ei ole koskaan ollut ehkä semmoinen joukkue tyyppi, aina haluaa tehdä just niin kuin itse haluaa ja semmoinen niin kuin tietää mitä haluaa, niin silloin se tie aika usein onkin se, että menee yksin niin kuin eteenpäin kaikessa mitä tekee. Mites toi, sä oot voimistelija taustalta, ihan, minkä ikäisenä aloitit voimistelun? Mä oon ollut varmaan jotain 5-6-vuotias. Ja joo, siitä sitten ihan maajoukkuetasolle etenit. Joo. Mihin se sitten jäi se maajoukkueura? No, mä ehkä koin, että mä olin niin kuin 16-vuotiaana alani huipulla. Voimistelussahan on tosi lyhyt niin kuin se ikäjakauma tavallaan, että siellä on todella harvoja niin kuin ehkä 20-vuotiaita. Mä ajattelin, että mä oon niin kuin saavuttanut siihen mennessä ne kaikki asiat, mitä mä pystyn niin kuin saavuttamaan tavallaan sillä tasolla, kun mä oon niin kuin urheilijana. Mä tiesin, että mun on täys mahdottomuus voittaa olympialaiset joskus, koska Suomen taso on sen verran heikko, niin kuin, tai silloin oli niin kuin kansainvälisesti. Niin sit mä ajattelin, että mä paukuttelen henkseleitä siellä huipulla ja vaihdan lajia. Olin mä sille antanut niin paljon sille voimistelulle, että se oli muodostunut niin isoksi rooliksi tavallaan, että sulla oli aina koulu, sulla oli joka päivä reenit, se oli sellaista tiettyä niin kuin rutinoitumista ja sit sun piti tehdä myös sitä valintoja, että mitä sit sen voimisteluuran jälkeen ja sit mä vaan päätin, että nyt se loppuu. Uusia haasteita. Joo. 10 vuotta
Kuinka paljon teillä oli treenejä, vaikka jos puhutaan siitä 15-16 ikähaitarista, olit sä kuinka monta vuotta maajoukkueessa ja siihen mennessä kerennyt olla? Mä oon ollut ihan tosi pienestä maajoukkueessa, että mä oon ollut niinku junioreitten maajoukkueessa ja sitten niinku, sitten aikuisten maajoukkueessa 16-vuotiaana, mutta kyllä me reenattiin silloin tosi paljon, että reenit oli yleensä sen niin kuin, kaksi oli ihan tosi minimi, melkein 3 tuntia niin kuin kerralla. Ja sitten kun oli reenikaudet, kesäsin kaikki niin kuin kovat päivät, niin se oli semmoista 6-9 tuntia saattoi olla välillä. Ja sitten me oltiin tuo Bulgariassa ja Virossa ja missä liian. Aivan hurja treenin määrä. Mitä siinä sitten, sä oot bikini-fitnessä kanssa harrastanut, niin kuinka nopeasti se tuli kuvioihin sen voimistelun jälkeen siitä? Vai oliko siinä välissä jotain vielä siirtymää? Onhan siinä välissä kuule. Mä olin monta vuotta Green Team tuossa Kilpa Cheerleaderingissä mukana. Me ollaan sielläkin ihan kisattu tuo niin kuin EM. Pari EM-kuulemitallia on sieltäkin taskussa. Ja sitten mä valmensin itse asiassa voimistelijoita sen jälkeen, että mä käänsin niinku vähän toiselle puolelle ja sitten sen jälkeen mä menin tähän fitness-juttuun. Se oli mulle ehkä semmoinen, että mulla on niinku vielä pakko kerran kokeilla tätä kilpaurheilua ennen kuin mä pystyn niinku hyväksymään sen, että mä voin urheilla niin, että mun ei tarvi olla paras tai kilpailla tai tehdä sitä sellaisella niin kuin, sanotaanko kilpailumenestystavoitteella. Tiedätkö, että mä nyt treenaan, että musta tulee Suomen paras, vaan että mä voin treenata, että hei, että mulla ryhti paranee tai että mulla on hyvä olla tai näin. Kauan se kesti. Nyt ollaan siinä pisteessä. Joo, nyt ollaan tämmöinen hyvinvointiliikkuja. Monta kisaa sä kävit bikini fitnessessä ja sitten vielä mä yhdistän tähän seuraavan kysymyksen, että sä aloitit noin 12 vuotta sitten bloggaamisen, niin oliko se sitten yhteydessä bikini-fitnekseen vai oliko niin kuin, mistä lähti ajatus bloggaamiseen ylipäänsä? No bikini-fitneksen mähän ehdin tai kilpailin niin kuin 2 vuotta, mähän kilpailin niin kuin koko ajan, että se oli semmoinen niin kuin dietti väli, semmoinen niin kuin, se oli aika heavy set. Nykyään se on muuttunut tosi paljon fiksumpaa ja järkevämpään suuntaan se koko laji ja niin kuin näin, että se ei ollut ehkä ihan fiksua, mitä mä tein. Mutta no jotenkin siinä tuli se semmoinen, niin kuin, että tämä on nyt niin kuin nähty. Mähän olisin alun alkaen halunnut kilpailla siis fitneksessä, koska siinä on se esiintyminen. Mä siinä voin esittää niitä mun taitoja. Et mun taidot ei ole niinku esitellä mun lihaksia, mitä mulla ei ole. Mutta silloin mulle sanottiin, että sulla ei riitä se lihasmassa siihen fitnekseen. Ja toki eihän se olisi siis riittänytkään. Mutta silloin mä niinku jotenkin hurahdin siihen ihan täysin. Mä tein tosi isoja muutoksia elämässä niinku kaikessa. Mä olin ihan semmoisessa transsissa ja sitten meillä kävi silloin toi Nata-asiakkaana, joka kirjoittaa The White Trash-blogia tai on tehnyt sitä monta vuotta, niin sitten mä jotenkin siltä sain sen inspiraatio, että hei mä voisin niinku alkaa kirjoittaa kans. Ja sitten mä aloin käymään sitä, niinku, tavallaan sitä fitness-juttua niinku, just sieltä niinku, blogin kautta läpi, koska se oli aika uusi juttu. Että silloinhan mun ekoissa kisoissa oliko 9 bikini-fitness-kilpailijaa, kaikki oli samassa sarjassa. Oho. Että nythän sarjoja on ehkä joku 100 ja jokaisessa on joku 100 kilpailijaa. Kyllä. Että se oli ihan niinku eri meininki silloin. Ja sitten se oli myös ihmisistä kiinnostavaa, koska ne ei ollut kuullut tai nähnyt sitä. Mutta nythän kaikki tietää, mitä se niinku on. Silläpä just yhdistin tuon kysymyksen, että aika moni lähtee niin kuin kirjoittamaan blogia jostain matkasta sitten. Ja silloin muutamia vuosia takaperin, niin se oli aika useasti se fitness, niin mä ajattelin, että onko se niin kuin ollut sullakin siinä taustalla sitten, että sen takia olet lähtenyt mukaan siihen. Mites hypätään bloggaamiseen, niin oliko sulla heti silloin alussa jo semmoinen linja, että oot sellainen
brutaali rehellinen, niin kuin sut monesti tunnistetaan ainakin nykypäivänä, että tosi avoimesti ja rehellisesti puhut kaikesta, ainakin melkein kaikesta. Mm. Oliko sulla heti alussa jo semmoinen linja siinä vai se on vaan tullut jostain? Siis on mulla oikeasti aina ollut, mutta nyt jos mä mietin jotain kirjoituksia, mitä mä oon joskus silloin kirjoittanut, niin mä en vois ikipäivänä julkaista niitä tällä hetkellä. Että nyt kun tämmöisen portaalin vaihdon myötä, niin mun tekstejä siirtyy, oliko 3 vuotta niin kuin taaksepäin, niin mä olisin ihan hyvä. Että niin kuin se blokkaaminenkin oli niin erilaista, kaikki lukijamäärät oli erilaisia ja maailma on niin muuttunut, tiedätkö, että sä saatoit laittaa kuvia jostain, kävin soppailemassa ja jotain, mitä sä oot ostanut nyt, jos sä tekisit semmoisen, niin kaikki niin kuin naulittis sut, tiiäksä, ekologisuus, kaikki tiiäkö tulee, miten joku voi tehdä tällaista. Että kyllä mä niin kuin mietin useasti paljon enemmän, että mitä mä kirjoitan, mutta se ei ole se semmoinen rehellisyys tavallaan kadonnut niistä teksteistä, että osa aiheista on ehkä jäänyt niin kuin vaan pois ja sitten koittaa niin kuin miettiä lauseet niin, että niitä ei voi ymmärtää väärin, vaikka ainahan siis joku ne ymmärtää väärin, mutta sillä ei tuoda semmosia, niin kuin kirjoittaminenhan on tosi mustavalkoista, että sä et voi jostain asiasta kirjoittaa ja pohtia sitä 70 eri näkökulmasta, niin se on niin kuin aina, se on mulla siis aina se vaikeus, että niin kuin, mutta joo. Olen mä aina rehellinen. Jos on asioita, mistä mä haluan puhua, niin en mä sit niistä kirjoitakaan. Mä kävin tänään sun blogissa itse asiassa katsomassa, kun siirryit Fit Fashionilta tänne uudelle platformille. Ja siinäkin oli joku 260 sivua tai jotain niitä. Vai olikohan ne tekstimäärä vai sivumäärä. Mutta joka tapauksessa niitä oli ihan järjetön määrä niitä sun kirjoituksia. Niin onko sulla nyt, niinku, vaikka osa jäi pois tuolta uudelta sivulta, niin semmoinen tarkka luku, että paljon sä oot kirjoittanut tässä viimeisen 12 vuoden aikana. Blogipostauksia. No ei oo, mutta jos nyt ajatellaan, että vuodessa on se 365 päivää, niin kyllä mä oon niin kuin ihan viimeiset vuodet, tänä vuonna mä oon ollut vähän rauhallisempi, koska mulla on ollut niin kuin omalla työrintamalla paljon niin kuin muutoksia ja sellaisia, mutta kyllä mä oon niin kuin joka päivä kirjoittanut. Että kyllähän niitä on sit aika paljon, niin mulla on paljon asiaa, mutta kyllä niitä on siis vuodessa varmaan se ainakin 300 tullut, mutta lähemmäs se 365. Aivan hurjataan. Sulla on tällä hetkellä Suomen suurimpia blogeja, varmasti ollut jo kauemmin, mutta miten sä oot itse kokenut, kun oot niin pitkän linjan bloggaajana tässä nyt ollut, niin ton blogin suosion tai ylipäänsä niin kuin blokkaamisen suosion, onko jotkut videot tai podcastit vienyt sitä kaistaa siltä tai mihin suuntaan ylipäänsä blogimaailma on menossa nykypäivänä? Mä oon itse asiassa kirjoittanut tästä yhden postauksen, mitä mä en vielä julkaissut, mutta mä oon pohtinut tätä asiaa, tämä oli ihan hyvä kysymys, niin mä jotenkin ajattelen, että paljon niin kuin tämmöiset niin kuin just, no ihan sama mikä kanava se on, niin ne niin kuin aina on hetken siellä huipulla ja sitten ne laskee ja sitten ne taas voi lähteä. Vähän niin kuin Pokemon-pelihän oli jo aikaa sitten Soul Last Season ja sitä pelataan taas. Että kun tulee joku uusi juttu, niin ihmisiä kiinnostaa se niin kuin jonkin aikaa. Että blogihan on semmoinen, että se aina jää sinne, sieltä voi etsiä tekstiä. Että mullakin vaikka mä en julkaise tekstejä, niin siellä kuitenkin se jengi virtaa, että ne voi etsiä jotain juttuja, ne on aina siellä saatavilla, mutta musta tuntuu, että tällä hetkellä ihmiset just sen semmoisen tietynlaisen pinnallisuuden niin kun mukana haluaa nähdä sitä rehellistä aitoa elämää. Mä en esimerkiksi itse lue enää juurikaan blogeja, vaan mä katson Instastoreja tai kuuntelen, että jos mä oon kotona vaikka aamulla lähden töihin ja meikkaan, niin mä laitan vaan painan sitä storia, että mä kuulen ihmisten niin kuin juttuja. Niin kuin, että mä tykkään kuunnella. Mä vielä odotan, että mulla on aikaa kuunnella enemmän kaikkia
kästejä ja muita sellaisia. Meillä on vaan niin hirveä meteli niin kuin kotona, ja sitten kun se hiljenee, niin mä en halua kuulla yhtään mitään. Mutta ehkä semmoinen, että semmoinen omaan aikatauluun, mikä on ensimmäisenä, niin kuin, jos sulla just osuu joku hyvä blogi, niin sä voit klikata ja alkaa lukea. Mutta että mä luulen, että tämän hetken semmoinen Instagram ja live, kaikki semmoinen on ihmisten niin kuin eniten se, mitä ne haluaa nähdä ja kuunnella ja mikä on suosittua. Saa nähdä, lähteekö blogit jossain vaiheessa vielä nousuun. En tiedä. Tuohon mä en ole itse asiassa itse osannutkaan ajatella sitä tolleen, että joillain on niin kiireinen elämä, että ei podcastia voi kuunnella. Sitten onkin ne live-storit, niitä 10 sekunnin pätkiä vai mitä se nyt ikinä onkaan se pituus. Siihen on aikaa. Täytyy ehkä itsekin panostaa vähän enemmän niihin, mutta myös huomannut on saman, että ihmiset on kiireisiä eikä niin kuin lukemiselle mukamassa ole aikaa. Ainakin mitä omaa blogia silloin aikoinaan kirjoitti pari vuotta takaperin, niin se vaan väheni käytännössä ainakin silloin aikoina. Ehkä se oli jutuista kiinni tai jostain, mutta ehkä se on toi. Koko aika pitäisi olla vaan menevämpää ja menevämpää niin. Nopeampaa sisältöä. Niin. Niin se varmaan on oikeasti, että ihmiset haluaa kaiken heti. Jos joudut 5 kertaa likkaan, että pääset blogiin, niin se, että sä painat sitä instan-nappia, niin on niinku iisimpää. Oot sä nyt tohon keksinyt mitään uutta suuntausta tai oot sä alkanut itse panostamaan blokkaamisen ohella sitten johonkin muuhun enemmän, mihin et ole aikaisemmin niin paljon laittanut aikaa? No, mä oon alkanut tekemään välillä no, niin kuin ihan muutamia vasta, mutta näitä IGTV-videoita. Että niin kuin, musta tuntuu, että mä oon jo ihan fossiili johonkin YouTubeen. Mä en osaa käyttää tätä, että mun pitäisi leikellä jollain jutulla videoita. Ei, että mulla on kännykässä sellainen ohjelma, millä mä saan just ja just liitettyjä videopätkiä toisiinsa ja laita, että julkaise. Mutta ne on aika paljon keskittyy semmoiseen niin kuin mun omaan alaani, niin kuin tämmöiseen hiuksiin, kauneuteen ja sellaiseen, että mutta mä tykkään päivittää Instagramia, mulla on useampi tili, mitä mä niin kuin päivitän siellä, että tietysti on oman liikkeen tili ja sitten on oma koulutustili, sitten mulla on muutamien yrityksien tilejä, mihinkä mä niin kuin tuotan sisältöä ja niin kuin näin. Et se on mun mielestä tosi helppoa ja nopeaa. Sä voit tehdä sitä niin kuin ihan missä vaan. Niin siihen mä niin kuin olen tällä hetkellä ehkä itse antanut eniten sitä aikaa. Monta rautaa tulee. Niin. Onko sulla sitten aina, jos tosiaan niin kauan olet ollut nyt skenessä mukana, niin aina ollut sellainen luovuus vahvuutena, vai onko sitä niin kuin joutunut ihan kehittämään, että saa tekstejä esimerkiksi niin usein ulos kuin sinä. Moni ei siihen pystyisi. Itsellä oli ehkä se 3 tekstiä viikossa aika sellainen maksimi, jos sulla on niin kuin joka päivä teksti, niin se on ihan järjettömän kova tahti. Mä sanon, että mulla on asiaa. Ennemminkin mulla on niin, että mulla on niinku liikaa ideoita, että mä en pysty niinku toteuttamaan niitä ja sit mun pitää niinku priorisoida, että mikä on niinku järkevää. Mm-hmm. Että se on ehkä ollut tässä niinku yrittäjyydessäkin semmoinen iso oivallus, että alkuun sun pitää keskittyä siihen, mistä sä saat rahaa, mistä sä saat oikeasti sen sun tulon. Sitten kun sulla on se tietty tulotaso tai semmoinen tavallaan balanssi siinä, sit sä voit miettiä, mitä muuta sä voit tehdä, nauhoittaa, videoida, kehittää, jotta sä saisit ehkä lisätuloa. Mutta sä et voi silti unohtaa vieläkään sitä, mistä se perustulo niin kun tulee. Niin ihan hirveästihan mulla on kaikkia niin kuin visioita ja ideoita ja nytkin mä koko ajan mietin, mitä mä teen ensi vuonna ja kaikkea, että välillä se on hankala elää itsensä kanssa, mutta yritetään. Onko sulla miten pitkälle sitten suunniteltu? Onko sulla jotain 5 vuoden suunnitelmaa, 10 vuoden suunnitelmaa esimerkiksi vaikka tämän yrityksen suhteen nyt, onko sulla semmoista tarkempaa? Siis on, että nythän mulla on vielä sen verran niin kuin pieniä lapsia, tai nämä 2 nuorinta on sen verran pieniä, niin mä en totta kai tosi paljon miettiä mun tekemisiä aina myös sen perheen kautta.
Että mä haluan myös olla lasten kanssa, mä haluan nähdä ne hereillä, eikä sillä lailla, että mä niinku heilutan niille, kun ne on siellä sängyssä nukkumassa, kun mä tuun. Mutta totta kai mä teen tosi paljon töitä. Mä oon tehnyt aina, mutta mä teen nyt ihan helvetisti töitä. Mä koitan niinku tehdä nyt sen pohjan sillä mun unelmaduunille, mitä mä teen sitten, kun ne lapset ei enää oo siellä kotona. Että sit kun mä oon semmonen niinku alkava nuorekas mummo, kun mä jaksan painaa duunia, niin nyt mä teen sen pohjan niin kuin sille. Että kyllä mä mietin niitä asioita, että ne voi olla välillä unelmia tai haaveita, mutta aina niin kuin jotain kohden mä niin kuin meen. Kyllä semmoinen ihan selkeä päämäärä on niin kuin koko ajan. Tässä itse asiassa ennen kuin laitettiin äänitys rullaamaan, niin puhuttiin siitä, että olet käytännössä siirtynyt yrityksen suhteen pienempiin tiloihin. Ja olet huomannut itsessä semmoisia, että ehkä enemmän ei ole välttämättä parempi tässä tapauksessa niin kuin työntekijän tai työntekijämäärässä. Niin mikä sulla siinä oli niin kuin sellainen isoin tekijä, että minkä takia halusit siirtyä takaisin pienempään siihen, siitä, mihin olit niin kuin kasvattanut sitä määrää? No, meidän alahan on niin kuin tosi paljon asiakaspalvelua. Ja mä voin väittää, että vaikka saisit huonokin kampaaja, mutta jos sä oot helvetyvä tyyppi, niin sulla on asiakkaita. Et se perustuu tosi pitkälti siihen semmoiseen niin kuin ihmiskemiaan ja niihin asiakassuhteisiin. Ja mullakin voi olla, että mä oon nähnyt, niin kun nämä samat tyypit on käynyt mulla kohta 20 vuotta kerran kuussa. Mä tiedän niiden elämästä niin kuin ihan hirveästi. Sitten jos mä lähden tämmöistä bisnestä niin kuin laajentaa ja tekemään isommaksi, niin sitten se mun työ niiden ihmisten kanssa muuttuu. Et mulla tuleekin kuvioihin semmoista johtamista. Mun pitää miettiä kaikkia ihan erilaisia. Se ei ole ensinnäkään mun koulutusta vastaavaa työtä, vaan se on niin kuin ihan eri työtä. Että tällä alalla useasti semmoiset, jotka lähtee vaikka ketjuttaa liikkeitä, niillä voi olla eri kaupungeissa ne niin kuin yrityksiä, ne laajentaa, niin ne ei ole niin kuin edes parturikampaajia, vaan ne on tämmöisiä yritysjohtajia. Ja niin kuin, siis musta oli ihan kamalaa, kun mä näin kerran niin kuin netissä, että mun nimen kohdalla luki toimitusjohtaja. Mä sanoin, ottakaa toi pois, että toi on ihan häpäsy, että en mä voi käyttää tuollaista titteliä, tiedätkö? Että se ei ole mulla niinku se juttu, vaan se, että mä teen niiden ihmisten kanssa sitä, niinku sitä työtä, enkä johtamista. Ja niinku mä inhoon sanoa ikäviä asioita ihmisille, ja se on valitettavasti se johtajuuden kaikista paskin juttu, mitä siinä niinku on. Haluat olla kiinni siinä käytännön työssä ja tykkäät siitä, mitä teet. Ja ne ihmiset jotenkin, ne on niin kuin ihan hirveän tärkeitä. Niihin muodostuu sellaiset suhteet ja siteet. Ja sitten jos ei jotain asiakasta on näkynyt hetkeen, niin sä mietit, että mitähän sillä on niin kuin tapahtunut. Ja niin kuin, musta on jotenkin niin ihanaa, kun mulla on sellainen yksi miesasiakas käynyt ihan sikakauan asiakkaana. Ja sit se laittoi mulle kuvan sairaalasta, kun hänestä tuli pappa, niin sit mä ajattelin, että ei vitsi, laittaako se kampaajallensa kuvan, että niinku, et mietit tavallaan, kuinka tärkeä ihminen on myös niinku monille ihmisille, niin se on tässä työssä jotenkin tosi ihanaa ja semmoista antoisaa. Nyt on tullut jo semmoinen kuva ainakin mulle, että sulla on tosi kiireinen arki perheen ja yrityksen ja kaiken muun ohella, niin onko sulla mitään sellaisia tiettyjä prioriteetteja sitten esimerkiksi ajanhallinnan suhteen, että kello sitä ja sitä pitää saada lapset kouluun tai nukkumaan tai jotain sellaista, että tuleeko siellä ajanhallinnassa, minkälaisia systeemejä sulla siihen on tai mitkä on suurimpia ongelmia esimerkiksi? No siis, vaikka nyt on niitä naisten ja miesten rooleja, mutta naisethan tekee hirveästi metatyötä, tämmöistä niin kuin työtä, mikä ei näy mihinkään. Yksi niistä on perheen aikatauluttaminen. Eli sä oikeasti tiedät niin kuin melkein minuutilleen, mitä tapahtuu niin kuin milloinkin. Ja se on tosi vaikeeta. Mä oon koko ajan niin kuin väsynyt, että mullahan ei ole koskaan mitään omaa aikaa tai mitään niin kuin sellaista, että
mä niin kuin joka ikisen tunnin, hetken, minuutin, kun mä oon hereillä, niin mä käytän jotenkin tehokkaasti. Mä en osaa olla kotona, että mä vaan makaan, koska mulla tulee semmoinen, että ei vitsi, mä olisin voinut tänäänkin tehdä sitä, tätä ja tota ja tota ja tota. Että kyllä se on niinku, arki on tosi kiireistä, mutta mä tykkään, mä huomaan, että mä nautinkin siitä niinku kiireestä ja sellaisesta, että sit mä niinku nukahdan siihen sohvalle välillä illalla, kun mä oon kaikkeni antanut joka päivä, mutta se on vaan niinku tän hetken tilanne ja sillä mennään. Ei siinä oikein voi, niin kuin, ei sillä voi muuta. Että ei se sen lapsiperhearjessa sitä ajankäyttöä pysty oikein hallitsemaan, koska sulle tulee joka kerta jotain muuttujia. Mm. Se lapsi ei ole semmoinen, että pue lähetään nyt. Se ei todellakaan pue silloin. Se keksii kaikkea muuta. Se karkaa tai jotain ja sitten tiedätkö, autosta hajoaa joku ja kaikki menee ihan niin kuin. Että pitää siinäkin olla luova, että se niin kuin pystyt elämään sellaista elämää. Sanotaanko näin? Ootko päässyt elämässä nyt semmoiseen pisteeseen, että pystyy säännöllisesti pitämään ihan pidempiä lomia vai? Jos nyt on hirmu kiire arki, niin aikataulutat sä sinne tai varaat sä lomalle aikaa ylipäänsä vai meet sellaisen vähän go with the flow mukaan, että sitten kun oikeasti pääsit. Mm. Siis varaan, mun on pakko varata tai sit mulla ei oo sitä lomaa käytännössä. Että vaikka sanotaan, että yrittäjän on vaikea pitää lomaa, niin mun mielestä jokaisen pitää myös niinku sitä lomaa. Vähän on tietysti haasteellista tommoset, nytkin meidän kesä meni sillä lailla vuorovedoin, että lapset saa olla niinku lomalla päiväkodista ja näin, ja niillä pitää olla siellä joku hoitaja. Et mehän oltiin siis aivan niinku ranteet auki ton koko kesän jälkeen ja tuntuu, että et on lomailu niinku ollenkaan. Niin tota, mutta pakko on pitää, ja mulla on semmosia tietynlaisia breikkejä välillä, että mä saatan olla vaikka 4 päivää kotona lomalla, eli mä oon yksin kotona. Lapset on päiväkodissa ja kouluissa, ja sit mä teen niin kun omia juttuja, niin siellä mä teen useasti töitä, mutta mä saan tehdä ne rauhassa ja yksin, ja se on mulle semmoista, niin kun, mun pitää olla ehkä lomalla niin kun metelistä. Mä en tiedä, ymmärräksään mitä mä tarkoitan, mutta kun mä oon töissä metelissä, kotona metelissä ja mä palvelen ihmisiä lähestulkoon, lapset herää 5.30 tai joskus, niin siitä sinne noin 11 asti illalla asiakkaita, lapsia, mä palvelen koko ajan jotain, niin silloin mä en palvele ketään. Niin sellaisia pätkiä pidän ja sitten niin kuin yhteisiä reissuja ja muita, mutta on pakko lomailla. Luulen ymmärtäväni, mitä haet takaa, vaikka ei itselläni olekaan niin isoa perhettä vielä tähän kehkeytynyt. Tästä on oikeastaan aika hyvä hypätä näihin viimeiseen 5 kysymykseen, että silloin kun on omaa aikaa, niin mikä on sun lempikirja ollut tähän asti? Arvaa, koska mä oon lukenut viimeksi kirjan. Jos iltasattuja ei lasketa, niin sanotaan 7 vuotta. Aika lähelle. Mä veikkaan, että se menisi ehkä jokin tonne 10 vuoteen. Ja mä oon varmaan lukenut Harry Pottereita silloin viimeksi. Siis ihan oikeesti. Mä oon illalla niin väsynyt, että mulla käy sama kuin joskus yläasteella ruotsin kirjan kanssa, tiedätkö, että sit se on siinä. Niin, että mä oon välillä yrittänyt kuunnella äänikirjoja, mutta mulle ei niinku jotenkaan se keskittyminen tarvinnut joku kerta. Keskittyminen ei kestä sitä niinku lukemista. Mä odotan vielä sitä hetkeä, että mä saan lukea, mä tykkään lukea. Pystyykö nostamaan mitään yhtä kirjaa vaikka sitten nuoruudesta silloin? Joskus maajoukkueen leirillä, kun auringossa kertaisin lukemaan, onko mitään kirjaa, mikä tulee mieleen? Mä oon lukenut aina jotain semmosia niinku sarjoja. Mähän luin lapsena hirveästi neiti etsivä kirjoja ja tällaisia näin, mutta sitten taas mä oon reenannut paljon, niin mä en ole niinku jaksanut lukea. Kyllä. En muista, mitä mä olisin niinku sillä lailla, koska sanoa aikuisena. Mun äitihän ostaa mun edelleen joka joulu kirjan lahjaksi.
Ja mä en lukenut niitä varmaan koskaan, mitä se on ostanut. Joo. Mä oon hankkinut itse, mä oon tämän Jutan voimakirjan ostanut itselleni ja mä oon saanut sitä niinku aloitettua semmoisen joskus 5 vuotta sitten. Se on niinku tämmöinen aikuiskirja, mitä mä oon aloittanut. Siihen se sitten jääkin. Lukitaan Harry Potter. Niin. Mites lempi lifehack? Mä mietin tätä ja se on ehdottomasti pyykkietikka, joka on niin kuin vastaus kaikkeen. Kuulostaa erittäin hyvältä. Joo. Kolmas kysymys. Suurin virhe elämässä. Se voi liittyä ihan mihin tahansa. Lapsen kasvatukseen, yrittämiseen, mihin tahansa. Mä oon ollut niin kauan yrittäjä, niin mä oon ehkä tehnyt just ne kaikki semmoset virheet yrittäjänä, mitä yrittäjä voi tehdä. Ja ehkä niinku suurin virhe on se, että mä en aina ymmärtänyt, että kaikki raha, mikä virtaa yrityksen tilille, ei ole mun. Ja siitä mä oon joutunut joskus ehkä vähän kärsimään ja menee monta asiaa niinku kantapään kautta ja se on vaikuttanut paljon mun elämään niin kuin monella niin kuin osa-alueella. Et siinä ei ollut kyse tavallaan vaan musta, vaan niin kuin, mä oon joutunut tosi niin kuin sieltä, en nyt mistään, en mä missään ojassa vaan sanon, mutta tavallaan joutunut meneen tosi nöyräksi ja tosi alas, että mä oon päässyt niin kuin tavallaan tähän pisteeseen. Että niin kuin, se on ollut ehkä semmoinen niin kuin juttu. Ei mulla mitään luurankoja on muuta tai sellaisia. Kirjanpito kunnossa. Niin, kyllä. Neljäs kysymys. Minkä vinkin antaisit 18-vuotiaalle itsellesi? Ai että kuule. Jos mä nyt näkisin tuossa itseni 18-vuotiaana, niin siitä tulisiko niin pitkä romaani, mitä mä voisin niinku kertoa, mitä ei kannata tehdä, mutta ehkä voisi olla sellainen, että mieti ennen kuin teet. Mä en osaa sitä vieläkään, että mä sanoisin sen myös 36-vuotiaalle umpulle, mutta ehkä mä oon nyt vähän oppinut sitä, että niinku joutuu oikeasti miettimään ja joutuu miettimään, mitä seurauksia asioista voi olla. Tuleeko äkkiä mieleen mitään esimerkkiä? Mitä olisit tehnyt toisin? Ja mitä kaikkea. Mä oon ollut ihan kauhea siis nuori ja semmonen niin kuin ollut semmosia vaiheita elämässä. Niin kuin kaiken maan hirveitä pilvenvaiheita ja kaikkea. Niin olisi voinut vähän miettiä, että ne ei kanna niin kuin minkäänlaista hedelmää sulle tulevaisuutta ajatella. No, meillä kaikilla on noita, ne pitää vaan elää ja kyllä, no sekin onneksi on totta. Opittu. Kyllä, ei tarvii enää bilettää. Viides kysymys, minkä unelman haluaisit saavuttaa tässä lähitulevaisuudessa? Siis mun äitihän aina sanoo mulle tällä, että Ulla-Riitta, mä odotan sitä vaihetta sun elämässä, kun sä elät sellaista seesteistä elämää. Niin sit mä aina mietin, että se voisi olla aika jees, mutta mä tiedän, että mä en tule koskaan elään sitä. Mutta jos se olisikin jossain vaiheessa mun semmoinen tavoite, että ehkä kun mä nyt teen sitä työtä, mikä edesauttaa mua niin kun myöhemmin tulevaisuudessa ja näin, että totta kai mä pyrin siihen semmoiseen niin kun, miten mä sanoisin, mikä se sana edes on, kun sä niin kun tavallaan haluat tällaista tietynlaista niin kuin taloudellista tasapainoa, sillä on joku hieno sana, mutta ehkä se, että mulla olisi niin kuin sellainen talous turvattu, niin mun ei tarvitsisi tehdä niin paljon töitä, jolloin mä voisin keskittyä enemmän oikeasti sellaisiin niin kuin asioihin, mitkä tuo mulle sitä sellaista niin kuin rauhaa ja tasapainoa, että mä voisin ehkä kävellä joskus siihen metsässä, mikä on nyt vaan joku päänsisäinen ajatus, että mä joskus teen sen, mutta mä en tiedä koska, niin ehkä se on semmoinen tavoite, unelma. Taloudellinen riippumattomuus. Se on se sana. Se on juurikin se sana. Sitä moni muukin tässä hakee takaa. Kyllä. Mahtavia vastauksia. Mistä sut umppu voi löytää, jos haluaa lukea vaikka sun tekstejä tai katsoa
livevetoja Instagramissa? No aina kun laitat hakusanaksi umppu, niin aina löytyy joku. Blogi on Prime Life by Umppu, Instagram on Umppu. Umpulla löytää. Pelkällä umpulla voitte niin tavoittaa. Kiitos paljon haastattelusta.